Moikka! Moikka! Tänään me kuvataan iltarutiinivideoita. Joo. Ja mä oon siis Emmin luona yötä. Okei. Ensiksi. Me vaihdetaan vaatteet. Mä en tiedä, miksi mulla on huppu päässä. Wow! Ja Kaunis. Nyt me mennään tekemään skincare. joo. Hit. Ja nyt me ollaan vessassa. Hello. Me tehdään meidän skincare. Joo, mä näytän ehkä mitä mä ostin tänään. Okei. Ost Emmiltä. Tällainen kanneksi annoksen tuoksunen huutorasva. Sitten Essence semmoinen silmän ympärysrasva. Kauniikin se jotain muuta. Ja sitten peitopuikko. Kuulumaiset. Nyt siellä vain loput Emmiltä. Tässä on mulla huono. Ja pitää hyvää. Loppuudestaan. Otan ritterit pois tällaisella Garnierin. Makeup. Ei Garnier Skin Active Eve Makeup Remover 2 in 1. Muuta tällaista. Oho. Mikä näyttää mukaan? Onko jotain yhtä? Ei ole tosta. Joo, nyt otan tällainen. Mulla se kuva. Mulla on kosti noilla. Ei kun mulla ei mene. Ja tämä valtaan pitkään. Voidaan kuvata siitä valtaan. Joo, siitä on valtaan. Niin, eli kuvataan jos kuvataan välillä kuvataan. Ja niin kello on sitä näyttää. Eli mä pesen mun kasvot, kun mä... Mä haluan kuulee. Okei, nyt mä pesen mun kasvot, kun mä... Mä kuolen kohta kuumuuteen. Voi. Pikkuista Emmi-poikaa. Minä pesen eka. Älä sano mun nimeä. Emmi! No niin, itse asiassa on. Ja joka päivä. Mutta mä laitan välillä, jos mä oon tehdä väärälleen. Banshee. Noin. Mä en tiedä kuinka kauan mä oikein pyyhin noita yksin. Mä laitan puhdistuskeeliin. Haluatko sä laittaa tätä? Pistä pois. Joo. Okei, voin mä pestä pois. Mitä tätä? Älä puhdistuskeeli. Sitä oikeesti kuuluu laittaa vanulapulla. Pitääkö se pestä pois? Ei. Okei, mäkin laitan sitä. Tää oikeesti kuuluu laittaa vanulapulla, mutta mä en nyt jaksa, joten laitetaan ihan vaan. Juu. Joo. Ehkä johonkin, ei mihinkään 4 asti ehkä. Tai katsotaan. Katsotaan. Seraleita. Okei, nyt mä laitan tällaista rasvaa. Tällaista Rishi. Tällaista vasiliinia. Ei pestä vielä hampaita, kun syökään. Serumi kuulemma pitää laittaa tälleen. Mä en tiedä edes tota. Mä laitan sillä. Niin mäkin. Okei, nyt. Sitten vielä tällaista. Tämä Nyt on vielä viimeinen. tollasia. Tämä on viimeinen juttu. Minäkin laittaisin. On nyt minut. Miksi mä laitan näin paljon juttuja? Mä en pakko avata mitään näin. Kauniisti. Mitä mä en saa tätä auki? Noniin. Meidän toimi videoissa kommentit, niin te ette pysty kommentoimaan mitään. Niin, koska näkyy naama. Niin sen takia. Ja se olisi vähän tyykä se video, kyllä jos se ei näkyisi. No joo. Mä en oo käyttänyt tätä koskaan, nyt on tainnut laittaa tästä mitään. No, mä nopeasti
Ei mä kyllä näe mitä sä teet. Älä laita sitä mun hiukseen, mä tarvitsen sitä. Mua polttaa toi vaseliini. Koska jotkuthan niinku polttaa huolia. Kumman maas haluut? Tän, mä nyt tätä vielä maistan ehkä. Puran valmistusvideo. Missä minun? Puurojutut, jyvät on täällä. Se ensin siis ylös. Eiku siis tällain, tällain. Mut nyt keittää vettä. Vedenkeittiön. Apua, mä Nyt siellä on vettä. Tällain ja tällain. Sitten tällain ja jalka. Hyppää jalka. Nyt vesi on valmis. Sitten mä otan meille lusikat. Olemme tällaiset isot vai pienet? Ota sellaiset. Tällaiset sydän. Otetaan sydän. Noin. Jos meidän pitää ehkä sanoa. Siis meidän viime video. Se sai niinku pikkusen silleen niinku. Niin, mut meillä ei ole siitä tykkäyksiä tai seuraajia tullut. Seuraajia tuli vähän enemmän. Nyt niitä on 40 ainakin. Kiitos. Lähes 40. Toivottavasti meillä on jotain sellaisia aktiivisia seuraajia, jotka katsoo meidän videoita. Pitäisi tehdä videoita. Tehdään mitä me Nyt me tarvitaan hyviä videoita. Ennen kuin shopping halleita bloggeja. Niin siksi tulee niinku harvemmin. Ei nyt joku tehdä versio. Esitellään mun paperiskusit. Tehdäänkö se vaan? Ei se tulee harvoin, koska ei ole mitään videoita. Tanssitaan nyt se. Jotenkin noin. Nyt mennään syömään nämä mun. Me molemmat siis on tossa varmaan. Kaunit lakanat. Mitä? Eikö se ole hienot lakanat? Joo. Katsotaan nyt jotain videoa samalla, kun Joo. me syödään. Niin joo, nähdään kun me ollaan syödä. Moi! Me ollaan nyt syöty iltapala ja nyt me mennään pesemään hampaat. Ja hieno huone. Sitten hampaidenpesun jälkeen me laitetaan tää peti. Niin, toi on siis Terian. No se ei näköjään tullut vessaan. Eipä saa mitään. Hammas hakee. Hello, poika. Mennään laittamaan petiä. Me laitettiin peti ja kello on 10:30.
Mä en ole sitten yhtään ainakaan vielä. Mitä? Mä ainakaan yhtään sitten vielä. Ei mullakaan. Ne on purkat suussa. En tiedä miksi me pestiin just hampaat. Ne on silti purkat. Emmi vaan antoi sen. Varmaan nyt katsotaan jotain YouTubesta. Ja sit me taas kuvataan jotain. Joo. Toi heitti pehmäiluun mun mukiin. Se kaatui. Niin. Ei sieltä. Ja nyt me katsotaan jotain.